Moi kaikki, Daniel täällä ja tänään me pelataan tätä Vortexin Skywars, OP Skywarsia ja tänään mulla ei oo kaveria, koska kukaan ei vastannut puheluihin ja Edwinillä ei käy, niin mä pelaan tätä yksin. Toivottavasti tällä kertaa mulle tulee voittoja. Niin. Vitsit, se melkein alkoi, mutta sit joku tyhmä disconnectas. No niin, nyt se alkaa. Yes, Bobby. Tää chestplate ei oo mikään maailman paras, mutta kyllä se käy. Sitten tapetaan joku tosta. Noniin. 1 killi. Ihan hyvä mulle. Mä käyn lunastaa sen kamat. Toivottavasti mua ei ammuta. Povilla. Yes. Täällä oli hyvää kamaa. OMG, täällä oli ihan sika hyvää kamaa. Sitten täällä oli vielä healing potioneita 2. Oikeesti tää roundi meni hyvin. Tai menee hyvin varmaan. En mä oo varma, täällä on 4 tyyppiä. Ja the guy is dead. Se niin blip. Yeah. Okei, se kuoli. Mä pudotin mun kultamena, mut ihan sama. Toivottavasti tuli sellainen epic battle, joka vikas tuli. Mä sain just mun omenan vikas hetket siinä mun edellisessä. Mä en muista koulussa, että joku pyysi mut. Kiitti kun sä pyysit mua tekemään näitä videoita, koska se auttaa mua, kun mä tiedän, että mitä te haluatte, niin kun, että mä teen. Niin kiitokset sille, joka pyysi mua tekemään tätä lisää. Ei saa, ei, vitsit! No hei, saattaa. Otetaan toinen. Jes, tää on mun lempimä. Pitäis mä viime kerralla voitin. Tulisiko taas sellainen epic battle, että mä voittaisin taas? Mut toivot tulee enderpääri. Jee, nyt se alkaa. Please, yes, OP on näin hyvä armor ja mut enderpääri. Suorastaan vaan naksuu, kun mä pelaan täällä mun touchpadilla sellaisella, joka Applella on sellainen juttu. Ja mä pelaan Macillä, niin mä en pelaa millä PC:llä. Jos joku ihmetteli. No niin, mennään keskelle. Tuli. Ei. Älä lähte. Onks keskellä joku? On. Yes. Se tyyppi kuolee. Syötäis mun OP-omena.
Au. Attack. Yes. Ei. Kuolevainen, yes. Toi niin dead. Ei! Vitsit. No, se voitti. Mut hyviä battleja on ollut. Voiko tulisi tälläkin tää Enderpearli? Nyt toi keskikohta on niin hyvä. Sitten yes, Enderpearli. Yes. Nyt on hyvin. Vaikka jos täältä tulisi vielä lisää. No ei onneksi tule. No niin, mä lähden keskelle. Yes, sharp 1. Jes, toinen hyvä. Ei! Miksi? No. Toi meni huonosti. Toivottavasti tää menee paremmin. Mä voin myös tehdä Mindlexis jotain Survival Gamesia tai Mindstrike, jos te haluaisitte. Yes, Diamond Sword. Mun olisi pitänyt äskeisessä roundissa syödä mun OP-omena, vaan koska sit mulla olisi ollut jotkut chanceit voittaa se battle. Yes, Enderpearl. Mut tällä Enderpearlilla mä en sit saa feilata. Tosta. Tätä on 2 tyyppiä tässä. Oho, F5 moi. En mä siihen. Ei, sori. Onks noit tiimy? Auta mä tarvin pickaxe. Mä pudotan laavaa täältä ylhäältä. Toivottavasti noi ei oo tiimi. Onne. Meneekö tää ikinä rikki? Tralalala. Paks. No niin, syödä mun OP-omena. Strength. Joo. Haijaa. Hyökkäykseen. Voiko toi kuolis joskus, jes? Kuoli. Yes! Yes! Mä tapoin tuplatiimin. Siis tiimin tavallisesti. Hyvin meni. Kuka hitsi? Oikeesti yrittääks? Ei!
Ei. No, melkein tuli jo pari voittoa, mutta ei tällä kertaa. Tällainen kerta tällä kertaa. Ja se olisi moi moi.